No niin, Jake, Käpalen nihkee 1-0 tappio tänään. Mitkä päällimmäiset miettii tästä pelistä? No, tietysti tappio harmittaa ja sitten niinku mihinkään pääse, mutta kyllä Käpä nyt oli tänään toi yhden maalin parempi. Tiedettiin, niinku, että nyt tulee hyvä tasomittari meidän niinku joukkueelle mutta mun mielestä niinku hyvä niinku kolmosdivarimatsi. Molemmat joukkueet pyrki pelaamaan, siinä oli joku selkeä pelisuunnitelma niinku molemmille joukkueille, mutta Käpä oli tänään meitä. Se oli vähän meitä parempi ja näin tänään. Mun on vähän otettava kantaa myös tuohon niin tuomarityöskentelyyn. Näissä on aika kovia taklauksia useissakin peleissä. Onko sun mitään kommentoitavaa siihen? Esimerkiksi tänään Käpällä olisi voinut jopa lentää yksi pelaaja ulos siinä. Sun siihen kommentteja? No mun mielestä niin kun kolmas divisionassa on niin kun nuoria tuomareita, mitkä on niin kun hakemassa varmasti sitä oppia. En mä niin kuin menis niin kuin tuomareiden taakse. Et ehkä siellä välillä semmoinen niin kuin tietty johdonmukaisuus ehkä puuttuu. Niin kuin tänäänkin oli. Meidän pelaaja saa 7 minuutilla keltaisen ilman puhuttelua. Ihan vahinkotilanne. Sitten taas minuutti sen jälkeen niin meidän hyökkäys pysäytetään niin kuin aika niin kuin rumasti. Ja siinä ei niin kuin sit ollut se johdonmukaisuus. Mutta en mä lähde niin kuin tuomareita. No nyt seuraavaksi Toukolan teräs taas tulee peli nopeasti ja päästään palaamaan tuonne meidän omalle urheilupuistokeskuskentälle, niin miten siihen lähdetään valmistautumaan lyhyesti? No tietysti me tästä pelistä otetaan muutama semmoinen niin kuin asia, mitkä me nostetaan ensi viikolle sinne niin kuin harjoitteluun ja varmaan sitten taas ensi peli on niin kuin erilainen, vastustaja on erilainen ja lähdetään kuitenkin tekemään niin kuin ne omat asiat mahdollisimman hyvin ja luottavaisin mielin. Tänään oli hyvä vastustaja, mä haluaisin vielä todeta. Mutta luottavaisin. Ihan ok ilmapiiri tuolla kopissa oli. Ei mitään. Hyvä. Kiitos, Seke. Kiitos.